Tämä on Kiintymysvanhemmuusperheet ry:n podcast. Me haluamme osallistua rasismin vastaiseen viikkoon tällä minipodisarjalla, jossa Neareetta ja Noora pohdiskelevat ja kertovat muilta vanhemmilta keräämiään huomioita siitä, miten lapsiperheissä voidaan tehdä ja huomioida rasismin vastaista työtä. Mitä on rasismi? Ja mitä antirasismilla tarkoitetaan? Mitä se vaatii yksilöltä? Mitä on tasa-arvoinen kohtaaminen? Entä mitä merkitystä lempeästä kasvatuksesta tutulla aktiivisella kuuntelulla on rasismin vastaisessa työssä? Miten lapsille pitää puhua rasismista? Miten ihan tavallinen vanhempi voisi edistää antirasismia? Tervetuloa tämän minipodisarjan pariin. Sä oot Neareetta varmaan kanssa, mä tiedän, sä oot aktiivinen instaalija vähän niin kuin minäkin, niin sun silmi on varmaan monta kertaa osunut tämmöinen, että hei opi ja kuuntele. Ja se kuuntelusana toistuu tosi usein. Niin onko sulla tullut jotenkin joskus semmoilla, että mitä täällä kuuntelulla ihan oikeasti nyt tarkoitetaan? Ja koetko sä, että ootko sä kuunnellut hyvin? Niin, kyllähän me niinku kuullaan ne äänet, mutta et sisäistetäänkö me todella, mitä siinä sanotaan? Eli niinku kuunnellaanko me aktiivisesti, mitä toinen puhuu. Et sehän on ihan mahtava oppimisen paikka, jos joku kertoo omasta halustaan sulle vaikka kokemastaan rasismista, että sä saat niinku oppia. Et silloin niinku, kun sä aktiivisesti kuuntelet, niin sä kysyt lisäkysymyksiä ja sisäistät, mitä se toinen sanoo. Se on ollut mulle ainakin aika kipeet huomata, että mä en ole kyllä aina ollut tosi hyvä kuuntelija, enkä mä varmaan vieläkään ole ihan riittävän hyvä, mutta mä haluan oppia kuuntelemaan paremmin, koska monesti kun joku ihminen rupeaa kertomaan mulle vaikka rasistisesta kokemuksesta, niin mulla tulee helposti joku tällä, että no ei sun kannata välittää, tai eihän ne nyt, koska se tuntuu niin kipeältä kohdata se asia, ja varsinkin jos se on kohdannut jotenkin niin kuin, että sä oot ollut osallinen siinä tilanteessa, että sä olisit voinutkin tehdä jotain paremmin, tai sitten jos se rasismi on kohdistunut sulle tärkeeseen ihmiseen, niin se on tosi kipeä asia, ja silloin se kuuntelu on aika vaikeeta. Joo, tunnistan tämän ihan saman ongelman, mutta sellaisesta tilanteessa on vaan otettava vähän aikaa itselleen ja hengähdettävä ja jatkettava sitä kuuntelua, pidetään niin kuin korvat ja sydän auki. Joo, mä oon huomannut kans ton, että se on niin kuin tosi tärkeä siinä hetkessä tietoisesti päättää, että nyt mä haluan kuunnella ja mä haluan oppia. Ja nyt keskeinen tarinan henkilö en ole minä ja mun tunteet tässä, kun toi toinen kertoo jotain semmoista, mikä on tosi tärkeää. Ja jos mä haluan jatkossa oppia toimimaan vähän paremmin sit seuraavalla kerralla, niin nyt mun on vaan kuunneltava tää. Ja sitten se ei tarkoita sitä, että mä en saa puhua, että mä vaan niinku kuuntelen suu kiinni, mutta että se aktiivinen kuuntelu voisi olla, että mä kysyn niinku esimerkiksi, että hei, ymmärsinkö mä nyt oikein, että sä kerroit mulle näin ja näin, ja kysy vaikka sit vinkkejä, että miten sä ajattelet, että mä voisin ensi kerralla toimia paremmin. Joo, tosta tuli just mieleen, että tämä sama kaavahan niin kuin toistuu tällaisissa yhteiskunnallisissa keskustelussa, että heti tuli mieleen esimerkiksi makeisiin liittyvä keissi, minkä varmaan kaikki tuntee. Niin tai tämä, missä poistettiin tämä N-sana ja jotenkin vaihdettiin myöskin kuvastoa. Niin, että jos sä edelleen oot silleen, että hei mä en, että eikö nyt mitään tuotemerkkiä enää, että sehän on aina ollut tämä, niin ootko sä silloin ymmärtänyt sen asian, jos sä edelleen puolustat sen pelin tai makeisen olemassaoloa ja haluat pitää siitä kiinni. Ja varmaan sitten se ydinkysymys, minkä voi itseltään kysyä, että haluanko mä oikeasti ymmärtää vai haluanko mä vaan puolustaa sitä, että ei muutosta tulisi. Ja mitä muutosta vastaan mä tässä oikeastaan nyt taistelen. Kiintymysvanhemmuus.fi